Ja oikein paljon tervetuloa tänne Super Mario World-pelun parin osaan 4, jossa viime kerralla jatkoimme täällä toisessa maassa lukuisten salaisuusten kanssa. Päästiin muun muassa tänne putkeen, mikä vei meidät tänne loppubossin kynnykselle. Jos Bowser siis on loppubossi, ainakin tämä vähän viittaa siltä, kun Seiskamaa tossa on jo. Ja myöskin, mikä erittäin yllättävää, niin päästiin Star Roadille, eli ikään kuin spesiaalimaahan. Ja täällä tultiin vedettyä kenttiä, niin jatketaan nyt tässä nämä kentän loppuun, ja nähdään vähän, mihin muut Star Road teleporterit meidät vie. Nyt mennään Star Road 3. Kato, mitä täällä on. Oh my god, Lakitu. Lakitu on ainakin silloin niin kuin tällainen, joka syö paljon juttuja. Hii, hii, mä syön sut jutut. Hii, hii, haa, haa, nam nam nam, tei musta Yoshi. Yes. Tai niinku tee mun Yoshista Yoshi. Mitä toi tekee? Se tekee kolikoita susta, okei. Okay. Nyt toi hyvä chance tuota tänne sun luokseen ja ottaa sun... Ok. No eipä siinä sitten varmaan muuta. Onko sää ylhäällä jotain muuta jännää, koska niinku... Oh, no okei, nyt mä saan sut tuolta uudestaan. Yoshi ei ilmeisesti oikein halu tota olla sun kaveri, joten heippa Yoshi. Mut... Pitääkö mun sit syödä toi? Koska mä luulin, että se jättää mulle sen pilven. Ja tosiaan viimeisessä myöskin opittiin se, että noin normaali maalit, niin tota... Ne ei vie meitä mihinkään täällä Star Roadilla, eli me tarvitaan niitä tota... Niitä salaisia maalit, niitä avaimia, että jos haluaa, että ne vie meitä jonnekin, niin tota... Katos, jos sut nyt sitten söis. Mennä nyt Lakitu. Hemmettiin siitä. Eikö se mukaan oikeesti tee niinku, että jos mä hyppään sun, no ihan sama, mennään maalin nyt, niin tota, päästään sille melkein helpommin sitten. Mä pitääks mun heittää noit kuutioista Lakituu päin? No, katoska heitäis, kun tuossa on sitten kuutio. Huo! Okei, kuutio pitää heittää, jes, hieno. Nyt sit tota, lennetään. Oi, täällä on juttu. Juttu. Lentävältä pilvi muuten hitaasti verrattuna nykypäin Mario. Ja siellä meillä löytyy tämä meidän salainen maalimme. Tapparapparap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 
Mihin sinä viet meidät, Star Road? Sinä viet meidät... Okei, etkö tossa linnassa? Mä en tiedä, onko se normaali maali vai sanne maali, mutta se vie meitä ainakin luultavasti tähän. Se on myöskin lähellä tuolla keskellä merta olevaa tähteä. Sitten vielä viimeinen, ikään kuin kenttä, en ole sanottu viimeinen juttu tuosta auki. Sitten siellä on vielä tuo yksi kenttä tuolla, mutta sitten vedetään toi Complete Circle, mutta... Katotaas, kun syömme sinut noin, ja sitten sinut noin. Tämä on taas punainen. Punainen josi meillä oli jo siinä ihan ekassa kentässä. Mä käänsin selkäni, ja sitten ei ollut enää Baby Yoshi ja meitä suojelemassa. Pam pam. Mä luulin, että mä kuolin, mutta en kuollutkaan, koska mä oon hyvä. Nyt se ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Nyt mentiin vähän hillitymmin tuo kohta. Ei se herää vielä meidän kasva aikuiseksi, mutta nyt hän kasvaa. Miten tämä nyt toimii, että jos punainen, niin sit siitä se ilmeisesti tekee noin. Mutta jos mä nyt otan, niin kun, jos mä otan sinisenkin, niin okay, sit sanotaan me siitä, että okay, näillä ei olekaan ole sit mitään, niin kun, ilmeisesti mitään spesiaali supervoimia näillä. Näillä Josheilla, näillä eri värisiä. Ne on vaan niin kun, eri värisiä, mikä on hyvä juttu. Siisti juttu ilmeisesti. Okei, nyt Joshi nihalasi sen automaattisesti. Okei, ei pysty ihan loputtomasti tekemään juttuja. No, sieltä tuossa päästy uudestaan lentämään, mutta olisi sitten ihan varmaan, ihan sata varmaan se salainen maali on, että se vaatii lentämistä. Mun on vaikka vetoa. Toi on vähän pakko tehdä, kun siellä on tuonne hirveen muuri edessä. Tai mä tiedän, olisiko se mennyt niin alas, että mä olisin päässyt hyppäämään niiden yli tai jotain, mutta vaikea sanoa. Hello. Onko se jotain? Ei ole mitään. Niin, se on ainakin alhaalla oli noita switch-palasen juttuja. Tuo oli vähän virhe, mutta ei se mitään. Jotain pitääks me mennä sinne, että siellä alhaalla ois. Siellä oli sellainen maali. Paitsi että Yoshi kyllä, tää nyt heitti liäkkiä, kun mä pääsin sen irti ja mä otan tosta uuden. Niin ehkä tää sit on niin, että niinku aina kun sä sit sylkäset, sä kuitenkin näin voimaa näiltä.
Mut siis niinku kun se sylkäsee ennen, niin sitten niinku siitä sitten tulee tuota se niinku sitten et sit se niinkun tekee sen niinku että on värillisen voima ikään kuin. En mä tiedä, en oo ihan varma. Mutta tänne ilmeisesti vaatii noit switch-palasia tänne salaseen maaliin. Eli me ei pääse sinne salaseen maaliin ennen kuin me ollaan saatu kaikki noin löydetty switch-palaset. Me on nyt kaksi löydetty, me ollaan keltainen ja vihreä löydetty, mutta tosiaankin punainen oli sitten seuraavaksi. Jose, miksi sinä katosit? Miksi minä olin niin huono? Tämä olisi helpompaa, jos meillä olisi lentävä Yoshi, mutta ei se mitään. Kyllä mä oon nyt sen verran hyvä tasoloikkaaja, että mä osaan kyllä ihan ilmankin. Ihan varmasti osaan. Pam, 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 pii. No hieno. Sitten, wii. Ja sitten, maaliin. Mä ajattelin, mä kokeilin, että olisikin päässyt sen yli. Yli, mutta en päässyt yli, selvä. Mut ilmeisesti tästä me ei sit päästä eteenpäin, ennen kuin mä oon saatu kaikki ne niinku jutut. Elikkä tonne me ei päästä nyt ennen. Selvä, ei siinä sitten muu auta. Et mennä jatkamaan sitä toista maata, että sit päästään eteenpäin. Nyt täällä on niinku ilmeisesti nyt kaikki sit saatu. Et ainakin noin salaset maalit, mä en tiedä tästä kummitusta olosta, että onks täällä sitten joku sanen maali vielä, kun se ei oikein mulle sitä näytä. Sinähän tossa on kyllä vapaata tilaa vähän tossa päälläkin. Et siinä saattaa joku olla, mut en mä nyt ainakaan silloin, kun mä kokeilin kattoon, niin siellä en mä ainakaan nähnyt sitä, mut katsotaan, pidetään mielessä, että saatetaan tulla takaisin sinne jossain vaiheessa. Mordron's Castle. Selvä. Okei, sä oot tommosia pomppeja, sä tulet edestakaisin, selvä. Selvä. Mutta mä en tiedä, onks ne ollut niinku... Olisiko ne ollut Super Mario Bros. Uussa? Mä en ihan sitä varma oo, mut mä oon ehkä noit nähnyt jossain niinku... Vielä. Mä ihan rassa hypätä sun yli. Ei ois pitänyt hypätä sen yli. Nyt odotetaan ihan rassa, että se menee tosta noin, hyvä. Sitten sieltä tulee sinä, ja mä menen sitä sellainen hienosti liukuportaita vaan ylös ja otan itselleni sienen, kiitos. Jee! Nyt olen hyvä. Twompia. Hello. En olekaan sua vielä, en varmaankaan tässä pelissä nähnyt. Aika oman muistin mukaan. Mennään vain äkkiä eteenpäin ja Trybones! Hello! Bye. Hän on kuollut. Häntä en kaipaa. Ja sit näitä. Mä oon semmosia, mitä täytyy joka marjossa pitää olla tämmönen niinku tällaisia juttuja, mitkä menee niinku tulee seinästä ulos ja menee niinku edestakaisin ja sit on niinku jotkut littaa ja sit pitää olla niinku valppana sit, että mikä littaa ja kaikkea tämmöstä, niin tää on niinku klassikko. Sut mä haluan kyllä kiitos. Hyvä, ehdäks voidaan vielä etän, jes, jano. Kun on melkein niinku speedrun tactics. Sä tuut siitä noin, pystyks mä tappamaan viitalla sut? Ha! Pystyn. Ja pystyn tappamaan ihan kokonaankin vielä. Sä et herää ikinä henkiin. Jes, hyvä, pääsin tänne. Mahtavaa, mutta täällä ei vissi sit muuta ollu. Jos tää ois nykypäivän Mario, niin tossa ois ihan varmasti ollut tähtikolikko tuossa paikassa. Ihmette josikolikko. Eikö niin on linnoissa jo josikolikoita, niin... Se muuten varmaan siinä olisi ollut. Sitten portaat mulle tulee. Ja hän kuolee. No onks noin ihan niinku... Sitten hetken siinä on niinku... Sit aktivoituu joku. Mä haluan saada kyllä sut sitten. Hello. Mihin sinä minut viet? Se vei mut kaikkien noitten ohi vai? Mutta miksi mä olisin halunnut tänne tulla? Onks toi niinku vaan, että nyt mä näen, että miten noi menee? Varmaankin, mutta mä niinku pystyn ajattelemaankin, jos sä teet niinku, että... Tai pystynkö sittenkään? Mä pystyn niinku näkemään tossa kyllä ihan reagoimaan, että ei mitään hätää, ei mitään, että kyllä minä osaan. Sä antoi mulle ykkösopinkin, kiitos. Trybones on oikein mukaan. Mä varastin luurangon elämän. Hän ei voi mulle mitään. Mä en kyllä tiedä, miten niin voi elämää enää olla, mutta
Kaipa niillä voi jotenkin olla. Niinku tosta varmaan pitää mennä tuosta keskeltä. Tuosta keskeltä. Mennään eteenpäin. Super Mario Worldissa ei mun muistaakseni ollut mitään niinku semmosia niinku näkymättömiä seiniä ikään kuin. Tai sellaisia niinku että feikkiseiniä. Niinku jos taas kans niinku New Super Mario Brosin noissa, missä on toi aukot tuolla. Niin niissä olisi ihan varmaan niinku toi semmonen niinku seinä, missä niinku sisällä on sit joku tähtikolikko, voisi olla joku salainen paikka. Ja nyt päästiin bossiin. Mitäs sä teet? Nyt ei ole semmoista vinkki-juttu, joka sanoo, että teen näin. Hello! Meneekö sä, jos sä kiipeämään sinne tipuksessa, jotenkin sitten tipuksessa mun päälle, jos mä niinku... Joo, okei, okay, selvä. Voi se vähän aikaa friissa sitä marra, että se voi liikkua ollenkaan. Se menee vähän novempaa. Hello, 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 uiii! Ja, no ei nyt osunut siihen vielä. Kiipitä, hello! Ja näin. Ja aikakin meinaa loppua just, mutta ei se mitään, mä voitin sen jo. Kun mun hieno kutskeni nyt tulee. Nyt päästä keltainen Yoshi. Thank you. Pum, pum. Yeah. Paljain käsin se tapetaan. Morden Koopa Jr. of Castle 2 is now just a memory. The next area is the underground Vanilla Dome. What traps await Mario in this world? What will become of Princess Toadstool? Enpä tiedä. Vaikea sanoa. Mutta se on hyvä, että meistä tulee voimakkaampi Marion kanssa, kun pystyy oikein paljain käsin tappamaan linna. Tässä on saanen maali. Ja myöskin siitä pääsee varmaan tonne niin kuin Star Roadelle. Mä en tiedä, minkä takia tämä pallo on tämmönen isompi pallo. Onko se niin kuin enemmän kuin yksi sellainen maali? En tiedä. Vaikea sanoa. Mä en tiedä, voiko se olla enemmän kuin yksi sellainen maali, mutta ehkä se selviää, ehkä se selviää. Uii! Ei olisi kannattanut, mä olisin vaan voinut väistää sen. Ja nyt mä joutuisin maksamaan siitä kallisti. Hyvä, saati se. Osuuks mä sinne, jos mä vähän täältä vielä leijailen näin, niin saadaan sut. Mitä pitäis mun pitää tulikukkaa vai mitä mun kannattaa tehdä? Tuolla on ainakin jotain alhaalla. Tehdään sit näin ja sit mennään tällekin niinku tänne. Hui! Okei, se voi mennä tänne. Mä oon kun saada ton... Eiku nyt me ei saada näistä... Eiku me voidaan tehdä näin. No ja sitten ei! Mä oon tonne, mä oon sinne! Ei! Mä oisin halunnut sinne, no! Ne on ihan sama. Ihan sama Yoshi-koikosta. Tännekin tarvii punaista. Punaista tarvitsee. Sitä, olisiko siellä sit niinku se salainen maali tyyliin tuolla ylhäällä? Siitä lähtis joku niinku vaini tonne ylös kiivettäväksi tai jotain. Tai sit siitä tulee meille se avain, joka me pitää viedä sinne. Sinne avaimen reikään. Mutta ainakin joka tapauksessa me ei nyt ainakaan päästä sinne. Tarvitaan Switch Palace. Sekin on vähän vaikea. Mä en niin kuin tiedä ollenkaan, ollaanko me missattu se Switch Palace nyt jonnekin. Vai ollaanko me saatu. Voisi olla sinällä voi niinkin mahdollista, että joka maassa on yksi Switch Palace. Mutta tokan maan me saatiin, ekan maan me saatiin. Tästä me ollaan vielä saatu. Uppii! Mä en tiedä, minkä takia mä yritin, kun me missattiin se yksi Yoshi-kolikko kuitenkin. Niin sitä ei ollut enää meille mitään hyötyä tosta. Checkpoint, jes, toi on muuten kiva, että mä oltais missattu checkpoint, jos mä saas tiputtua vaan tänne. No se kuoli siihen. Selvä. Mä haluan mennä tänne ylös. No, laatikot pyörii ympyrää. Tonne mä en pääse elämämme pieneksi. Mut en mene ton kolikon takia pieneksi, koska me ollaan missattu yksi kolikko, niin ei oo mitään järkeä. Paitsi me pitää mennä takki tonne. Aha! No, nyt me oltais pieni, mutta mä oon sut siitä noin, niin me ei ole enää pieni. Ja sit oli siitä uusi tommonen. Jes, kiitos. Kiitos peli, olet erittäin antelias ja avulias. Myöskin siinä, että anna meille ton sen jutun, että jos me tiputaan, niin meillä on siellä turvaplatformit alhaalla. Ei se mene ylös, mä ajattelin, että menisikö se sitten hienosti hauskasti tossa ylös, mutta ei mennytkään. Mä menis päästä juosten ylös, että se on niin jyrkkä. Tää on tosi yllättävä Mario-fysiikat, että me vaan valutaan tosta alas. Tää on yllättävää. Tollanen kilpi.
siellä ei asusta ketään sisällä, niin se ei meille herää henkiinkään, mikä on oikein mukaan. Tuon mä voisin kyllä ottaa tuolta. Ihan mä en tiedä minkä takia, mutta tekee vaan mieli, koska jos näen kimaltelevan kolikon, niin se on pakko ottaa. Ehkä musta tulee varjo. Mä oon sisäisesti varjo. Olis pitänyt sittenkin tappaa toi. Eiku hetken, mä voisin tehdä niinku... Odotas. Näin. Eiku hetken, ei. Tuu takasi, mä oon pomppata sun päätä. Waaaaa! Mä olisin ton pystynyt ihan maastakin pomppaamalla saamaan. Viis on vajaa ennen bonusgeimiä. Selvä. Pian saadaan. Mä epäilen, että sellainen maali on se punainen switch-juttu. Niin mä en nyt mene tuolla tutkimaan sen enempää, niin mennään eteenpäin vaan katsoa, onko Vanilla Domissa. Tässäkin oli salainen maali. Veden vesikenttä ilmeisestikin sitten. Tai ilmeisesti vähän niinku molempia. Mä muistan, että tää oli hauska, koska silloin kun tuo kala ei ole vedessä, niin mä voidaan vaan kävellä sitä päin. Hihi. Se on ihan yöstänyt mulle mieleen toi kohta. Onks mä ampu sen? Voin mä ampu sen veteen, okei. Jano, osuiko siihen? Ei osu. Harmi. Tuli kukkaa. Kiitos. Okei, mä muistin just mieleen sen, että mitä se yksi kenttä sanoi, että jos painaa ylöspäin hyppää, niin sitten hyppäät vedestä pois. Mutta nyt jos mä en paina ylöspäin rämpytä, niin vaikka mitä tekisi, niin se ei hyppää ulos vedestä. Niin se on hyvä tietää kanssa, että niinku tuon pakko painaa ylöspäin. Parapam, pam, pam. Se tulee meille vaini. Tapadabadam, pam, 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 pam. Siis sut mä oon pelottanut, että se kimpoo. Ja mä ihan tarkkaan, että kummoisit se ensin kimpoo takaisinpäin. Täällä alhaalla on jotain. Sinne me ei päästä vielä. Mä sen ränkin! Mutta nyt hän onneksi tappoi meille tollaisen. Täytyy katsoa, jos me saadaan jostain kuin piisvitsi tai jotain. Täällä on nyt paljon asioita, mihin me ei päästä. Noin muuttuu kolikoksi, jos me löytään piisvitsi jostain. No! No, jes, kiitos. Ja sinä kuolet. Ja sinä kuolet. Susta mä saadaan tuliukka. Okei, kiitos. Mä ottaa sut hyvin. Tuossa päästä ainakin pinnalle, mutta katsotaan, mitä tää pohjalla olisi sitten vaihtoehtoisena reittinä. Hollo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 l
Tosta me päästään nyt eteenpäin ilman taviittaa. Mä en sitä halua vielä aktivoida. Minkä takia muuten toi tuli tosta läpi, mutta sitten toinen chakki ei tullut sit läpi ollenkaan. Se onkin meille checkpointti. Se on niinku pomppassa. Sitten otetaan... otetaan varmuuden vuoksi checkpointti. Mennään tutkimaan tänne taaksepäin nyt. Kuitenkin ekana, että me täältä mennään. Siinä on meille Pichuchi, okei. Okay. Nyt mä oon tuon niinku tän päällä. Mä jätän meille tuon 15. Ja nyt me päästään niinku ilmeisesti niinku tossa sitten... Joo, nyt me päästään tänne. Mitäs täällä meille on? Mitäs täällä meille on? Tiedänkin meille avain! Ja Yoshi-kulikko. Yoshi-kulikko. Okei, aikakin loppuu, mutta ei se mitään, koska mä pääsen tosta... Mä katsotaanko mitä täällä on. Ei mitään, elikkä... Mä saan ne maaliin! Yeah! Wuppiduppi, wuppiduppi, wuppiduppi. Punainen switch palasi, yes! Ja sitten me päästään niinku tonnekin. Saan sellaisen varmaankin sellaisen maaliin tonne. Mutta mennään aktivoimaan tämän nyt ensin. Pa-pa-da-pa-pa. Mitä sitä tekee? Onko se joku sellainen, että nyt toi niinku... Tolla pitää mennä tappamaan nyt noi... Muut tyypit. Se tulee niinku juoksunappula päällä ja... Okei, me pystytään pomppaamaan se päälle, jos me juoksunappula päällä. Noin, sit tota... tule sinä, tapa kaikki! Tapa kaikki! Tapa kaikki! Mut sit se ei... Mun olisi pitänyt varmaan ottaa se... Joku sit sinä vielä sieltä, jes! Ja sitten sut sinä vielä, jes! Mut älä tapa mua kuitenkaan, vitsi kun siellä... Tuli toi tohon eteen. No, ainakin saakin pari ykkösuppia, niin kyllä sen vuoksi voidaan nyt yksi viitta menettää. Pa-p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 a
switch. You have pushed will turn. Noi. Into. Noi, mitäköhän noista punaiset. Se on aina mielenkiintoista kanssa nähdä, että mitä niistä tulee, jos ne ei iskee. Niistä keltaisista tuli. Keltaisista tuli meille tota toi. Toi sieni. Ja sitten noista tota. Noista, mikä nyt toi. Vihreistä, niistä tuli meille viitta. Mennäänkö katsomaan, toi mua kiinnostaa toi, että tota, onko se sellainen malli nyt siellä, missä oli se
Oli se. Olipa muuten hieno tuolla niinku, melkein niinku koripalloilija-temppu. Nyt mä haluan myös tänne tätä yläreittiä katsomaan. Tääkin saattaisi olla se salainen maali. Pysyn tuhomaan noita, pystyn, hyvä. Kato mitä siellä on meillä. Siellä on meillä tuolla, mutta mä en sitä halua, koska meillä on jo molemmat. Se on hyvä pitää niinku noita molempia saatte niinku aktiivisena. Se on meidän pakko mennä tuonne alas. Selvä. Eipä siinä sitten mitään. Eipä se mitään. Ymmärrän kyllä. Mä en halua sitä sientä nyt, kun tossa tuli se sieni. Niin mä väistin sen onnistuneesti. Katsotaan, mitä teistä tulee. Teistä ei tule mitään. Onpa tylsä. Mä ajattelin, että niistä jotain tulikukka. Se olisi ollut loogista, koska niinku punainen. Ja täällähän meille on salainen mali. Ja se vie meidät ton. Alright. Ja tossakin on saanen maali. Ja tässä ilmeisesti se saanen maali vie meidät tonne Star Roadille. Ja sit putkeen menee sit varmaan olettaa se menee sit normaali maali. Mutta tota, mennään tekemään nyt toi kenttä loppuun, tää vesikenttä. Nyt kun sitäkin aloiteltiin jo, niin mennään taputtelemaan tää loppuun asti. Katsotaan nyt ihan kunnolla, mitä täällä on. Mä en silti ymmärrä, minkä takia sä et niinku... Sä niinku tuset sellai... Oho, mä panon pahinkos paussi. Pois. Minä haluan sinut, haluan. Saa tuota sen hyhmaa, ajattelin, että niinku... Vitsi, jos mä en saakkaan sitä. Hei! Mennään tätä yläreittiä. Mä en halua enää mennä tonne alas. Mä en ymmärrä, mikä takia väliltä sit niinku juoksit sen läpi, väliltä niinku hyppäät, koska nyt säkin hyppäsit, mä en sitä alussa hyppätä siihen niinku päältä. Mä katsoin, että pääsääks mä jotenkin niinku kiertämään tää niinku tonne taakse tai jotain. Uppidi heijaa. Se olisi varmaan, niinku, olisiko se sit tullut niinku tyyliin sitten tonne alas sitten se. Katsotaas. Niinku, jos olisi varmaan tullut tänne. Okei. Okay. Eli ei missä tullut sillä nyt mitään sitten sen suurempaa. Selvä, mutta olipa outo bugi. Mä en niinku, että ihan varmaan siitä olisi niinku pitänyt päästä sellainen niinku ihan niinku tällä niinku pyörittelemällä. Mutta jostain sitten ei päässyt. En tiedä minkä takia. En tiedä. Jännittävää. Jännittävää myös, että tollanen on päässyt niinku... Niinku tota Nintendolta ohi sen, kun tätä peli on tehnyt. Mä en sit tiedä, että oliko se joku se, että pääsikö sit niinku normaalisti yleensä sit sellainen niinku ihan vaan näitten kanssa läpi vai niinku, että oliko se nyt jotain... Tää vitsi, mä nyt kiirehdin ihan liikaa tässä. Mä nyt kiirehdin, mutta noille paikot mua vähän pelottaa. Enkä aina missään ole mitään järkevää. Taas on toi putki, mihin mentiin sisään silloin, niin... Ja mennä sinne se viides tähtikolikko tai josikolikko, niin se on siellä tota... Se on siellä... Salaisen maalin luonnosta mä en käynyt hakemassa, niin tota, me ei voida nyt tästä kentästä saada kaikki josikolikoita. Koska mä en tiedä, miten sä ois päässyt ylös. Et olisiko se niinku niin, että jos mä haluttais tästä kentästä kaikki josikolikot saada, niin me pitäis tästä lähteä niinku takaisinpäin sinne tota salaisen maalin ja sitä kautta saada sitten ne kaikki. Koska se ei sieltä kyllä päässyt mitenkään. Mitä kopioituvia? Mitä ihmettä te? Te kyllä keksitte ihmeellisiä temppuja. Temppuja te. Toi, siinä on toiset maali. Miltä jesyä? Ja nyt minä saan bonuskentän tai pelin. Jee! Wow. Sieni. Okei, okay, mennään sitten minne tähän tekemään. Kun taas on ihan sama. Mennään sitten näin tekemään. No kato, jes, molempia yksi. Jee, yeah, kätevää. Yeah. Näin, mutta musta tuntuu, että tähän on hyvä lopettaa. Tämä osa vedettiin kolmatta maata mukavasti läpi, vedettiin tokamaan läpi kokonaan. Niin tota, tulkaa ensi kerralla, kun mennään tänne kummitustaloon ja sitten mennään myöskin tuonne toiselle puolelle katsoa, että päästäisikin tuonne Star Roadille ja mitä tuolla putkessa sitten löytyy. Mutta tota, tulkaa ensi kerralla, kun jatketaan kolmannessa maassa ja siinä se on. Moi!